Arvatkaa mitä. Suomessa on länsiä ja itä. Niin lunta sattaa. Justiinsa aukasin kentän, niin alako lunta leijailee. Minä nyt kun minä olen ottanut viime aikoina semmoisen kannan, että terve vaan. Maanantai-ilta kello 4 jälkeen, mutta niin on komiaa sillä, että valaa mukava, kun se päivä pitenee huokuvaa vauhtia ja aikia huominen jää taakse. Lumeet tulee, katolta sitä seurannut, että miten se käyttäytyy, että pitää korjata ronkkimaan, mutta sieltä ne tullaan viipottelemaan aikamoista liuhattia. Ja pannaan rukki sisälle ja niin, että tästä lumi-intervosta tuli nyt niinku elämään suurempi juttu jollekin muulle kuin minulle. Eihän minä nyt mitään tarkoittanut, kun yksi ihminen sanoi olevansa, että pärjää lumen keskellä, niin minä olen tarkoittanut koko Suomia enkä Pohjois-Suomia. Saattaa täällä olla täällä Etelä-Suomessakin, että tykkää katsoa ikkunasta, kun lunta tulee. Ihan yhtä hyvin kuin pohjoisessa tai itässä tai lännessä. Ei pie vettää itseensä niitä tuommoisia yksittäisiä lausahuksia, kun mulla ei ole tarkoitus kettää sen kummemmin niin kuin rienata. Mutta näettekö mitä minä en näe? Valot ovat siellä paikallaan, lamput, ledi, ihan heti valaisimet. Ja sitten täällä on putkia, noin, ja tuossa, siinä on kuusi, mutta niitä ei vielä kytketty alviin, kun siihen tulee omat katkaisijat tästä ja tuonne oven pielle. Ja sitten tässä tämmöinen varastokeppikin, niin tai tämmöinen toimistovarasto, niin siihenkin sitten tietoliikennekuapelit ja muut tuolta työnnellään sitten. Tämmönen siinä kävi porukka rutaaseen, niin tämä aika konstia nyt lähtee liikkeelle, kun vain kehton vaiheessa. Tää vähän passailla, kun tässä on kuitenkin aikaa, niin kun meillä on kummin niin sieltä vanhasta liiketilasta, niin sitten vuokrasopimukset vasta huhtikuun loppuun niin kuin virallisesti päättyy, niin meillä ei ole mitään hättää siis, mutta eipä siinä mitään päästään. Päästään sitten, kun päästään. Ja sitten semmoinen, että tässä tietenkin on pitänyt kaikki niin kuin, siis piirustukset uudestaan piirtää, asemapiirustuksia ja parkkipaikkoja myöten. Kaikki luvat niin kuin hakkeet tähän, että jos joku vähän jotain heitti jossakin semmoista. Mutta lupa.fi-palvelun kautta, niin ei muuta kuin kaikki luvat. Ja tuossa myöhemmin voisi sanoa, ja on sovittukin, se on pohjoisesta kaukkaa tämä piirtäjä, joka tuli tämän kanavan kautta, niin kerron hänen tarinan sitten, joka on sitten on tässä mukana ollut, kunhan saadaan hommat siihen pisteeseen ja sen aika tulee, niin näyttelen vähän niitä papuruja ja kerron sitten hänestä. Siellä on näpsäkkä reipas otteinen piirtäjä joutunut vaihtamaan alaa muutaman vuosi sitten ja kouluttautunut siihen, niin siellä, joka tarvitsee piirustuksia, niin sitten sitä kautta kans mahdollisuuksia saa, että saisi töitä sillekin kaverille. Tämmöinen nopea päivitys. Tämä rälläkkä, niin tätä on tarkoitus käyttää niin kuin täällä puolen, tuossa toisessa hallissa, missä siinä yhdellä videolla viime viikolla, kun näytin, miten se meni huonosti siellä asfalttilattialla. Siis siellä on asfalttilattia tuolla. Mutta tähän tulee nyt siis epoksilattia, ei laita muovia mitään, jottei vaan sitten mene rullalle näiden alla. Niin vaikka se ei hirveän painava ole, mutta kun tähän tulee kuormalla vaan hyllyt tähän todenkätisesti, niin siinä ainakin tarvitaan täällä puolesta. Että tämän käyttö niin kuin on täällä ja tuolla puolen pystyy käyttämään sitten mahdollisesti jopa dieselirukkiakin, kun se on semmoinen seutu. Tai vielä painamimpia esineitä siellä sitten, kun se remontoijaa semmoiseksi varsinaisesti. Joo, tämähän pääsisi nytten, jos haluaisin tuohon armaajien ressuovien kohdalle se väliseinä ja ovi. Ja sitten pääsisi laittaa foamea seinään, reikittää
reittää vaan taajaan nämä seinät ja siihen koolaukset sitten ja sitten pelti päälle ja johot vettää sieltä pelteen alta. Mutta ennen sitä, ennen kuin pellit tulee, niin tässä se epoksi lipasta tähän ja olla saada kuivaksi lämpimäksi ja hiua ja muutama railo vähän paikata sitten. Martta oli hyvin tyytyväinen, kiitteli tuota työsopimuksesta, niin tuota, työsopimuksen syntymisestä, mutta Martta sai 536 minun laatimaa sääntöä läpi vain ja nuin vain ja yksi ainoastaan oli ainoastaan yksi pakollinen velvoite oli hänellä sitten tuota, se oli se, että pitää tehdä töitä. Mutta ainoastaan jäi ihtiä mietityttää siinä, kun tuota kätteli mies miehelle se, että Martta voi joskus ajatella ja sanoa, että ei hän ole mitään, että kenen miehen kanssa liet ole kätellyt se homma. Että meniköhän minä nyt tuota, meniköhän mä itse vähän tässä nyt vippuun sitten. Sen näkee sitten, kun aletaan tekemään.